Tervehdys jälleen. Tervetuloa kanavalle. Tänään tehdään ensimmäinen tällainen vähän tuotespesifioitu video tästä Stream Deckistä. Tästä oli puhetta tuossa videolla, missä mä esittelin mun man caveä eli peliluolaa. Jos et ole sitä käynyt vielä katsomassa, niin käy ihmeessä tsekkaamassa, mitä laitteita mulla on täällä käytössä. Siinä vähän sivuttiin tätä Stream Deckia ja lupailin siinä, että voitaisiin ehkä tehdä tästä ihan oma video. Ja nyt tehdään siltä näkökannalta, että miten pelaajat vois hyödyntää tätä Stream Deckia, joka on siis striimaajille erityisesti alun perin suunniteltu. Ja lyhyt vastaus siihen on, että pelaajat voi hyödyntää tätä monilla eri tavoilla. Ja nyt katsotaan tästä muutamaa esimerkkiä siitä, millä tavalla tätä voidaan hyödyntää. Näitä on käytännössä 3 eri kokoa. Ja tästä näette nyt pikkusen Google-hakua siitä, mitä on tarjolla. Eli tämä on se keskimmäinen niistä. Tästä löytyy yksi pienempi malli, missä on vain 6 näppäintä. Se on tämä Stream Deck Mini. Tämä on sitten ihan Stream Deck nimellä. Ja sitten tästä löytyy vielä erikseen tämä XL-versio, jota mä suosittelen kyllä hankkimaan suosistosen isomman, koska näissä nyt tuppaa käymään niin, että hommat lähtee aina vähän juoksulle niin sanotusti. Niin tämä 15 nappia menee aika äkkiä, jos alkaa vaikka pelikäytössä tästä käyttämään. Yksi semmoinen suuri kysymysmerkki tässä voi olla hinta. Eli tällä hetkellä tämä keskikokoinen maksaa 150 € ja sitten se XL-malli 249 €. Ja se on aika paljon rahaa tästä, koska tämähän on niin kuin muovikotelo, jossa on 15 painonappia ja USB-kaapeli. Se on aika paljon rahaa, se 150 tämmöisestä palikasta. Mutta mä luulen, että se mikä tässä maksaa on se, että tätä ohjaava softa on viety aika pitkälle ja nyt katsotaan useampi asia tästä ohjelmasta, mitä tällä pystyy tekemään ja miten ennen kaikkea niitä pystyy hyödyntämään. Yksi esimerkki oli siinä Man Cave-videolla tämä mun etäohjattava pistorasia. Mulla on käytössä TP-Linkin HS100 pistorasioita. Muun muassa verkkokauppa.com myy näitä 3 kappaleen erissä. Ja näillä tämä Stream Deckin mahdollisuudet kasvaa huomattavasti. Esimerkiksi mulla tässä Man Caveissa tämä on 5 neliötä tämä tila, lattiapinta-ala ja korkeus on vain 175 senttiä, eli tämä on aika pieni tila. Täällä on paljon lämpöä tuottavia asioita ja sitten jos täällä parikin ihmistä ajaa rallia, niin tiedätte, että ilmanvaihto on syytä olla kunnossa. Mulla on tuolla poistoputkassa, eli ilmastointiputkassa, kanavapuhallin, joka on kytketty tällaiseen etäohjattavaan älypistorasiaan. Ja Stream Deckissä mulla on 2 näppäintä, näette ne tästä, tuollaiset tuulettimen kuvat on ja off. Mä saan niillä napeilla ohjattua puhallinta. Mutta miten? Käydään se nyt tässä läpi. Netissä on tällainen palvelu kuin IFTTT, joka hyödyntää tällaisia niin sanottuja webhookkeja. Tästä voisi tehdä tietysti varmaan oman videon siitäkin, mutta jos lyhyesti sanotaan mikä webhookki on, niin on olemassa nettiosoitteita. Esimerkiksi nyt vaikka google.com. Ja sitten voi olla osoitteita, joita ei ole tarkoitus avata selaimella, vaan se on vaan tällainen tavallaan koukku, mitä käytetään, että saadaan joku asia tapahtumaan suorittamalla se nettiosoite. Se ehkä selviää tässä, kun käydään tämä läpi. Täällä IFTTT-palvelussa täällä voidaan linkittää sun TP-Linkin oma appi, sun tili tähän IFTTT-palveluun. Mä oon sen nyt jo tehnyt. Ja nyt tehdään tänne sitten tämmönen appletti. Tässä on, jos tämä asia tapahtuu, niin tämä asia tehdään. Eli ensin valitaan se, että jos tämä asia tapahtuu. Ja näitä vaihtoehtoja tässä palvelussa, joka on muuten ilmainen,
tiettyyn rajaan asti, niin täällä on hyvin paljon näitä eri juttuja, mihinkä voidaan niin kuin linkittää ohjelmistojen toimintoja keskenään. En ole lähtenyt näitä niin kuin enempää katsomaan. Täällä on esimerkiksi Discord, että voisiko olla mahdollista tietyillä Discord-komennoilla ohjata pistorasioita tai jotain muuta. En tiedä, mutta se on todennäköisesti mahdollista. Mutta me käytetään webhookeja, niin etsitään tästä web-hakusanalta tämä webhooks. Valitaan se ja laitetaan tuohon testinappi ja luodaan siitä tämmöinen triggeri. Eli nyt meillä on siellä, jos tällainen webhookki tapahtuu, eli avataan tällainen linkki, niin sitten tapahtuu jotain. Ja on jälleen täällä samalla sivulla. Nyt kirjoitetaan tähän kasa, eli tämä TP-linkin kasa-tili. Ja täällä on jälleen mahdollisuus sitten, että turn on, turn off tai jotain muuta, koska TP-linkillähän on myös valoja, valvontakameroita, pistorasioita. Niillä on hyvin paljon erilaisia tuotteita tässä älyluokassa niin sanotusti. Mutta nyt mennään tällä, että kytketään se pistorasia vaikka päälle, eli turn on. Ja nyt se sieltä mun tililtä löytää 2 käytössä olevaa HS100 pistorasiaa, jotka mä oon nimennyt modeemi ja puhallin nimillä. Ja voidaan tässä tapauksessa ottaa tämä puhallin ja laitetaan tosta valmis. Nyt jos mä en nyt tee tätä valmiiksi, mutta jos mä menisin tuohon continuaan, niin mä saisin linkin, jonka avaamalla se pistorasia menee päälle. Eli tätä linkkiä sanotaan nyt tällaiseksi webhookiksi. Ja jos katsotaan nyt täältä Stream Deckin applikaatiosta sitä linkkiä, niin se on täällä URL-kohdassa. Se on tämmöinen pitkä litania erilaisia kirjaimia. Ja mulla on tässä ruksi, että se suoritetaan ikään kuin taustalla. Eli käytännössä täältä System-pikavalikosta otetaan tämä website ja rahdataan se tähän. Sille voidaan antaa se sama nimi, testinappi. Ja tähän kopioidaan sitten se linkki siitä, mikä sieltä IFTTT:n sivulta saadaan ja laitetaan ruksi tuohon. Ja silloin kun mä painan tätä nappia, niin tämä Stream Deckin ohjelma täysin näkymättömissä avaa tämän nettiosoitteen tuonne IFTTT:n palveluun. Ja se tunnistaa sen, että nyt tuli tämmöinen webhook eli komento, eli tämä osoite on avattu. Ja nyt se määriteltiin sinne, että kun se tapahtuu, niin sitten lähetetään sinne kasan järjestelmään tieto, että tämä pistorasia menee päälle. Eli aika monta asiaa tapahtuu tällä yhdellä napin painalluksella, mutta käytännössä näiden älypistorasioiden ohjaaminen tällä Stream Deckillä mahdollistaa jälleen 101 eri asiaa. Siis käytännössä ihan kaikki, mitkä toimii pistorasioilla, niin voidaan ohjata tällä. Ja tämähän on aika hyvä. Jos sulla on vaikka semmoinen tapa, että sä haluat ottaa pistorasioita pois seinästä, se on muuten hyvä ilmaisu, mutta tarkoitin sillä, että jatkojohtoja pois seinästä, vaikka silloin kun lähdet töihin tai johonkin reissuun, niin miksei yhdistäisi niitä Stream Deckiin ja laittaisi siihen kaikkia älypistorasioita, saat ne pois päältä, niin ettei elektroniikka vie sitten sitä pienintäkään sähkömäärää, minkä ne valmiustilassa vie. Mutta älypistorasioita voidaan siis käyttää tällä tavalla, tällä Stream Deckillä hyödyksi. Mennään sitten enemmän tähän itse sovellukseen. Tässähän on hyvin paljon mahdollisuuksia. Mulla on täällä näitä Philips Huen asioita myöskin. Täällä on oma valikkonsa sille, kun on sen lisäosan tähän asentanut. Eli me voidaan laittaa tänne eri valoja. Tässä on esimerkiksi tämmöinen on-off-painike Philips Hue ja kellaripalkit. Mulla on täällä 3 sellaista LED-palkkia, niin tätä nappia painamalla ne kaikki 3 valoa sammuu tai menee päälle. Ja samoin sitten samaan ryhmään on laitettu myöskin tämmöinen himmen, niin tästä voi suoraan valita tämän, että kuinka himmeeksi tai kirkkaaksi sillä painalluksella ne valot haluaa. Ja mulla on myöskin synkkaukselle oma nappi, eli haluanko näytön synkronoinnin noihin Hue-valoihin.
päälle. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin kato mun kanavalta video Hue Ambient valoista. Se on erityisesti pelaajille suunniteltu video. Myöskin tuo kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaamassa, että voisiko siinä olla sulle jotain uutta ideaa. Eurotrack Simulaattorilla mulla on oma sivu. Täällä on siihen valojen hallintaa, hätävilkkuu, käynnistystä, hätäjarrua. Mulla on kyllä hyviä sanavalintoja tänään, kyllä kerta kaikkia. Pistorasiat otetaan seinästä ja rekassa on hätävalot. Tai hätävalot, kun hätäjarru. Käsijarrua tarkoitin. Ja samalla lailla sitten löytyy myöskin vakionopeuden säätimelle omat napit. Ja mitenkä näitä sitten tehdään, niin nämä käytännössä tapahtuu pikakomennoilla. Eli täältä System-kohdasta hotkey viedään tuohon. Sille voidaan antaa oma nimi ja sitten hotkey, eli mikä komento on kyseessä. Esimerkiksi Eurotrack Simulaattorissa käsijarru menee näppäimellä P päälle, niin me laitetaan hotkey P. Sen jälkeen me voidaan tästä valita sitten oma kuvake tälle painikkeelle. Ja täällä on valmiina näitä kuvakkeita aika paljon erilaisia, mitä voidaan käyttää. Mutta tässä ei suinkaan ole kaikki, vaan näitä voi totta kai ladata sitten myöskin netistä valmiina tai tehdä itse. Tässä on yksi tällainen paketti, minkä löysin netin ihmeellisestä maailmasta. Ja tässä on nyt erityisesti niin kuin simulaatioihin, peleihin tai ajopeleihin hyvin paljon, siis todella kattavasti erilaisia juttuja. Täällä on chatteihin omat komennot päälle pois, äänijuttuja, tankkausjuttuja, vilkkuja. Ihan kaikki, mitä sä vaan voit niin kuin tarvita. Ja nyt sitten tässä tullaan tietysti siihen, että tämä 15 napin keskikokoinen Stream Deck, niin tästä kun innostuu näitä kuvakkeita laittelemaan, niin nämä sivuthan alkaa kyllä täyttymään sitten hyvinkin nopeasti. Eli melkein, jos satut käytettynä näitä löytämään, sanotaan johonkin 50 vaikka, niin kannattaa ilman muuta siihen hintaan kyllä näitä ottaa. Jos vaan sattuu löytymään, niitä kyllä harvemmin näkee käytettynä. Eli ilmeisesti aika hyvässä käytössä ne taitaa pääosin sitten ihmisillä olla. Mutta näin siis kuvakkeita voidaan tehdä itse ja niitä on paljon netissä valmiina. Täältä löytyy lisäksi myöskin tämmöinen Store-näppäin. Ja kun asennat tämän, niin saattaa olla, että tämä Store näyttää sulla mustaa sivua. Jos näin tapahtuu, niin downgradeaa se sun softa. Käy lataamassa Stream Deckin sivuilta vanhempi versio, niin se saattaa toimia sillä. Näin ainakin mun piti tehdä ennen kuin sain tämän toimimaan. Mutta täältähän löytyy sitten valmiita lukareita niin sanotusti vaikka ja mihin. Tästä nyt ihan muutama poiminta. Twitchiin löytyy omat, Spotifyhin löytyy omat, OBS:ään löytyy omat, Philipsin, mikä mulla on käytössä, löytyy omat, YouTubeen löytyy omat, Nvidiaan löytyy omat, HV-info löytyy. HV-info itse asiassa on erittäin hyvä. Sä saat tähän näppäimiin ikään kuin pieninä näyttöinä näkyviin mitä tietoja tahansa sun tietokoneesta, lämpötiloja, tuuletinnopeuksia, ihan siis mitä tahansa. Mutta yksi asia, mihinkä mä itse törmäsin tässä, on se, että tuo HV-info vie yllättävän paljon suoritintehoa taustalla. Se on jopa 10% ollut välillä. Mulla on kuitenkin Rytzenin 5800X, mikä nyt ei ole ihan mopoimmasta päästä, mutta silti se on aika raju se tehovienti, mitä tuo appi vie taustalla. En tiedä miksi. Ilmeisesti siksi, kun se kerää niin paljon dataa koko ajan taustalla. Myöskin IFTTT:lle löytyy oma appi. Mä en sitä saanut toimimaan. Siksi mä käytän webhookia. VMix, jos käytät sitä striimiin tai johonkin muuhun.
PLC:hen löytyy sääjuttuja, sä saat säätiedotkin noihin nappeihin näkyviin, eli niin kuin vaihtoehtoja tässä on siis niin kuin ihan miljoonia. Ja se hyvä kysymys nyt siitä, että käykö tämä Stream Deck kuinka hyvin pelaajille vai onko tämä vaan striimaajille, niin mun mielestä tämä on erinomainen lisä pelaajille. Ehdottomasti kannattaa tutustua ja ottaa käyttöön, varsinkin jos satut löytämään käytettynä tällaisen sopivaan hintaan. Ja varsinkin jos teet videoita, niin tähän saa kyllä hyvin paljon erittäin hyviä ominaisuuksia, joita pystyy hyödyntämään. Ilman muuta kannattaa tutustua tähän tarkemmin. Tässä tämmönen tuotekohtainen video tällä kertaa. Jos tykkäsit tästä, niin laita kanava tilaukseen. Voisi laittaa tilaukseen, vaikka et tykännytkään. Mennään seuraavaksi pelien pariin ja katsotaan, mitä tuotevideota mahdollisesti seuraavalla kerralla keksitään, mutta tässä oli muutama sana Stream Deckistä.